Nyt tätä, kun katsoo tätä kaavaa, niin tässä ei ole ihan sitä, mitä siinä pitäisi olla, mutta ei se haittaa. Mä oon siis aloittanut tämän sähköisen ylioppilastutkinnon projektipäällikkönä muutama viikko sitten, ja tämä tavoite on hyvin yksinkertainen. Eli ainakin muutamassa aineessa tämä koe pitäisi pystyä suorittamaan 2016 ja sitten kaikki aineet viimeisenä 2019. Et siinä on semmoinen noin 3 vuoden siirtymäaika. Toi tulojen vaatimukset tarkoittaa sitä tuossa, että se on tämmöinen aikajana alla, joka nyt ei näy. Se tarkoittaa sitä, että nyt keväällä me kerrotaan jo se, mitä varmasti tiedetään näistä tiloista, eli missä sitä koetta suoritellaan, mitä siellä pitää olla silloin 2016, kun se koe tehdään. Ja Tatu Suomi osaa tuossa 10 eteenpäin jo kertoa siitä joku verran. Mutta tästä tulee ohjeet ennen kuin te joudutte kesälomalle. Ja syksyllä sitten täydennetään sitä mukaan, kun tieto on meidän kertynyt.